Tervetuloa jälleen kerran uuteen 4K Ultra HD-arvosteluun. Mulla on täällä tämmönen kuin Madman tänään arvostelussa. Eli tää on Vinegar Syndromen tossa toukokuun paikkeilla ulos pistämä Ultra HD-levy. Ja tää on Vinegar Syndrome numero 078U. Nyt siellä, jos joku on siellä Vinegar Syndrome-ekspertti, niin varmaan kysytään, hei Vilho, mitä helvettiä, 078, eli VS 078, niin toihan on niinku tosi aikainen julkaisu. Ja siinähän sä oot ihan oikeassa kyllä, koska niinku, tämähän on niinku ensimmäisen satoja ollut näissä, ensimmäisen 100 Vinegar Syndromen joukossa. Ja alun perin julkaistuinkohan tää 2016 vuonna tai jotain semmoista, en muista, mutta pointti on siinä, että tää oli out of print Blu-ray sitten, ja nythän ne julkaisi sitten uuden laitoksen tästä 4K Ultra HD:nä, HDR-kuvalla ja tietysti sliparina. Ilmeisesti tää oli ollut varsin suosittu julkaisu ja siis sillain monien kysymä, että niinku, tuleekohan sitä uudelleen painosta ja niin ja ne. Mutta niinku, mulle tää oli ennaltaan tuntematon elokuva tää Madman, tai pitäisikö sanoa Madman Mars? Ei niinku Mars, vaan Mars Zalla. Joo, eli tää on slasher-elokuva vuodelta 1981, ja tänne on ohjannut semmonen äijä kuin Joe Ginone, joka ei kauheasti vissiin kauhuelokuvia tehnyt, ja oli enemmänkin tätä aikuisviihdealan ohjaaja-yrittäjiä kyllä. Ja tää tehtiin siihen aikaan, kun oli justiin slasher-elokuvat oli kovinta paskaa ikinä, eli Halloween oli ollut hirveä menestys, Friday the 13th vielä isompi, ja tekeillä oli The Burning, jne. Eli siis niinku tosi iso tämmönen slasher-boomi, semmonen nousukausi oli tässä, ja tossa kun dokumenteilla, mitä mä katsoin, niin siinä tää tuottaja Gary Sales sanoi, että niinku, se oli hyvä aika tehdä niinku slasher-filmejä, että melkein mikä tahansa sai vihreätä valoa silloin. Ja niin sai sitten tämäkin elokuva. Eli hyvin lyhykäisyydessään tämä idea on se, että joukko tämmöisiä kesäleirin vetäjiä vai mitä ihme porukkaa se on, niin ne on mettässä siellä leiriytymässä ja sitten ne kertoo nuotiolla toisilleen tarinoita. Ja yksi niistä tarinoista on tästä Madman Marsista, joka siellä sitten seuduilla on riehunut aikaisemmin, eli sitä on lyöty kirveellä päähän ja mitä kaikkea on siellä vahingossa lyöty kirveellä päähän tai semmoista. Ja näinhän siinä sitten onkin, että se on oikeasti siellä liikenteessä sitten ja alkaa sitten tätä porukkaa harventaa. Eli hyvin tyypillinen teini slasher juoni kyllä tämä. Mutta se, mikä tässä oli erikoista, oli se, että tätä tuotettiin ihan samaan aikaan kuin Tony Meilamin Burningia, joka on ainakin mun mielestä mulle paljon tutumpi elokuva ja varmasti paljon suositumpi elokuva ja tunnetumpi elokuva kyllä, tämä The Burning. Niin tämä tuotantoyhtiö sai vihjeä, että tai siis, no ei nyt ollut varmaan mutta niinku, sai vihjeä, että niinku Burningia tehdään ja siis siihen tehdään samasta aiheesta elokuvaa. Eli niiden alun perin piti tehdä tästä Cropsy-legendasta, eli tää on joku tämmönen Cropsy-homma, on vähän niinku tämmönen joku klassinen tämmönen leirinuotiotarina sitten, tää Cropsy, mistä sitten tuli Burning. Ja nää oli just onneksi sillä, että ne oli just menossa tuotantoon, niin just kerkes vaihtaa se, että ei hitto, että niin kun, me joudutaan rosikseen tästä, jos me ollaan tehty samasta hommasta sitten. Niin kun, mutta näin kävi siinä, että ne vaihtoi se sitten Madman Marsiksi, ja tuotantonimihän tässä oli Madman Mars, mutta myöhemmin se sitten muutettiin sitten pelkästään Madmaniksi. Ja Suomessahan tätä elokuvaa ei koskaan julkaistu, ei elokuvissa eikä ei videolla. En nyt just tiedä, että oliko tätä yritetty edes tarkastaa, mutta niin todennäköisesti ei, koska mun mielestä tää on vähän niin pienemmän profiilin näitä slasheria. Kerro toki kommenteissa, jos tätä oikeasti yritettiin Suomeen tuoda. Tässä näyttelee myös Dawn of the Deadistä tuttu neitokainen Galen Ross, eli se mikä oli Flyboyn, se tyttöystävä siinä filmissä, niin se näyttelee tässä niin kuin female leadia. Ja näin. Siinä oli tämmöinen hot tub-siini, mutta ei nähdä alaston kohtausta niille, jotka semmoista odottivat kyllä. Mä oon taas pitänyt nähdä silloin ihan tuoreelta. Ja ennen kuin oli niinku tullut
katsottua helvetisti slashereita, koska siis mun mielestä tää on ihan vitun varmasti niin kuin esimerkiksi Burning on paljon parempi elokuva, tai Friday the 13th on parempi, Friday the 13th Part 2 on parempi elokuva, virtaviivaisempi elokuva. Vaikka tää nyt sinänsä on, niin kun, ei tässä mitään vikaa, mutta niin kun nyt se tuntuu tällään, kun se ei ole enää niin kauhean freshin ja on tehty niin lukemattomia niin kuin samankaltaisia filmejä, niin se tuntuu tosi geneeriseltä ja kliseiseltä ja näin. Ja se mikä pahinta tässä on, että niin, kun tässä on niitä murhakohtia, vaikka ne sinänsä on ihan ok, mutta esimerkiksi niin kuin, tapot yleensä suoritetaan joko niin kuin, lyödään kirveellä tai puukolla tai jotain tällä. Ei ole kauhean mitään omaperäisiä tappoja, lukuun ottamassa yhtä, missä muija avasi auton nokkapelliin, meni kurkistelemaan sinne, se Madman Mars hyppää sieltä sitten auton katolta siihen nokkapellin päälle, niin että se lähtee pää irti. Se oli niin kuin semmoinen, okei, tää on ihan hyvä. Mutta muuten hyvin basic tämmöstä niinku slasher-meininkiä, eikä mitenkään erityisen goreista. Vaikka siis tässä ne sano dokumentilla tossa, että niinku ei mikään älytön budjetti, tai siis tosi pieni budjetti, niin siihen nähden tää on hyvin tehty ja efektit on ihan hyviä. Mutta niin kuin sanoin, se ei nyt kauheasti auta, jos tää on, muuten tuntuu sillä vähän väljältä ja vähän niin kuin miljoonaan kertaan nähdyltä kyllä. Se piti sanoa, että siis loppu oli oikeastaan aika hyvä ja siis sillä että en viitti spoilata miten se tapahtuu, mutta siis sillä jokseenkin ehkä jopa yllättävä, että en olisi ihan näin muuten generistä elokuvasta, en olisi noin räväkkää loppua kyllä odottanut, mutta se oli vähän semmoinen hyvä positiivinen pilkahdus tässä kyllä. En mä yritä haukkua tätä, mutta en mä kyllä kauheasti kehukkaa, että sanotaan, että hyvänä päivänä 3 tähteä, mutta peruspäivänä varmaan se 2,5 tähteä, ja tosi vittumaisena päivänä varmasti 0 tähteä. Kuva on rakeinen, asianmukaisen rakeinen, ja siis Vinegar Syndromehän ei mun tietääkseni ei ole vielä tehnyt mitään Dolby Vision masterointia, että ne on pitäytynyt tässä HDR:ssä, ja which is ihan fine. Ja siis perus HDR, ei HDR10, vaan ihan HDR, mutta sentään ainakin on HDR. Ja ei ole mitään maata mullistavaa tämä kuvanlaatu tässä, että tämähän on aika pimeässä kuvattu filmi, ja sellaisenaan se on hyvä kandidaatti kyllä 4K Ultra HD-julkaisuna. Ei mulla mitään valittamista on, siis kaikki näkyy selvästi, ja ne kohdat kuvassa, mitä pitäisi näkyä jotain, näkyy hyvin selvästi. Ei mitenkään päällekäymä HDR-käsittely. Jos on punainen takki tai on keltaiset liekit, ne tulee esiin niin kuin HDR-kuvassa pitää ollakin. Mutta se on vähän sillä, että ehkä tässä on nyt lellitty liikaa Vilho-poikakin pilalle, kun on katsellut näitä 4K Ultra HD:tä, sillä nimittäin tässä oli näitä dokumentteja, kun niistä katsoi, niin ne oli HD-dokumentteja ja siis niin kuin tuotettu, nämä 2 uusinta dokumentteja tuotettu tätä uutta julkaisua varten, niin siitä kun katteli siinä sitten, niin siinä kyllä huomasi, että tämä Blu-ray-kuva, siis tavallinen HD-kuva, niin se on niin paljon latteempi, että niin kuin varmasti parhaiten sen eron, kuten aina, niin huomaisi, jos pistäisi nämä niin Blu-ray ja UHD, pistäisi ne niin ihan rinnakkaan televisioista pyöriin, niin siitä varmasti huomaisi sen, kuinka paljon se väri on boostattu ja kuinka paljon siinä kuvassa on tarkkuutta ja siis kuinka paljon se rakeisuus antaa myöten sitten niin kuin siinä se kuvan laadu. Koska jos filmi on rakeinen, niin jos sulla on enemmän tarkkuutta, niin totta kai se rakeisuus on silloin hienovaraisempaa. Ja siitä löytyy sieltäkin enemmän tarkkuutta. Niin. Tässä on, mulla on tietysti sliparikaveri näin. Tässä, tällä se näyttää. Niin täällä on 2 levyä, tässä on Ultra HD-levy ja tässä on Blu-ray-levy. Ja tuttuun Vinegar-tyyliin, mistä mä en ole mikään biggest fan kyllä, mutta niin siis kaikki extrat on tällä Blu-ray-levyllä. Että joo, mä ymmärrän, se on vähemmän duunia varmaan pistää niitä tonne, koska siis se ei varmasti ole levyn kapasiteetistakin, etteikö ne mahtuisi tähän niin sen UHDn kanssa. Mutta siis siinä on niin se säästetty aikaa ja näin, ymmärrän kyllä. Mutta niin olisi kiva, jos ne olisi tässä UHD-levyllä, niin ei tarvitsisi vaihtaa diskiä välissä. Mutta se täytyy kyllä sanoa, että ei sentään niin paskasti ole vedetty, että siis niin noi kommenttiraidat on kuitenkin, ne on kuitenkin täällä myös UHD-levyllä.
Niin. Tässähän on ihan alkuperäinen, ei ole mitään, tässä on DTS, onko tämä mono audio, joo. Eli alkuperäinen ääniraita sitten tässä, että ei ole lähetty mitään Dolby Atmosta tietenkään, koska Vinegar on niin pieni julkaisija, niin ei ole lähtenyt semmoista tuotetta. Mutta sanotaan tämä nyt vielä erikseen, kun sitä joskus aina joku kysyy. Ja hei, oli siis englanninkielinen tekstitys, Hard of Hearing tekstitys löytyy kyllä kummastakin levystä. No, mä oletan, näitä Blu-ray-levylläkin on sama tekstitys. Se on muuten, se pitää antaa kehut, koska tää on hyvin harvinaista. Itse asiassa nyt ei tule äkkiä montaa levittäjää mieleen, jossa näin olisi. Mutta siis kaikissa extroissa näissä dokumenteissa on tekstitykset, mikä on iso plussa. Tiedättekö miksi se on iso plussa? Koska niin kun, silloin pystyy hyvin katseleen kelaamalla, koska mulla pystyy kelaan sitä, pistää tuplanopeuden, niin se näyttää samalla sen tekstityksen siitä. Vaikka kyllä sen äänikin kuuluu, mutta niin kuin sitä on huomattavasti helpompi, siis ei ole mitään ongelmaa seurata sitä dokumenttia, jos siinä, vaikka sitä niin kuin katsoisi tuplanopeudella, ja siis niin mä yleensä teen kyllä. Niin, että niin kuin siitä iso plussa, mutta voisitteko pistää niin, että nämä se muistaisi sen valinnan niiden videoiden välillä, koska se vähän vitutti aina, niin kuin, aina kun mä valitteen se dokumentin siitä, niin sit mun täytyy aina mennä sit myös valitsemaan se tekstitys, joo. Mutta mitä dokumentteja tässä nyt on, päästään vihdoin viimein siihen, niin tässä on on-screen interview, eli tämän Galen Rossin kanssa, mikä oli näyttelee tosiaan Dawn of the Dead tässä, ja hauskan tunteinen lady ja näin, vaikka se ehkä tässä elokuvassa vähän vaikuttaa siltä, että sitä ei kauheasti kiinnosta, mutta ainakin varmaankin tässä nyt, kun se on tehty tämä dokumentti tätä juhlajulkaisua varten, niin varmaan siinä se on miettinyt, että oli tämä sittenkin ihan hyvä gig, vaikka ei mitään kauhean erikoista sieltä sanottavaa. Ne puhuu paljon sitä Poreamme-kohtauksessa, mikä ei ihan mennyt nappiin, mutta jos haluatte tietää lisää, niin katsokaa sitten se dokumentti. Sitten oli tämän Gary Sales, tämä tuottaja, niin Brand New Interview, niin siinä se puhuu just siitä, että kuinka niin siihen aikaan sai hyvin rahoitusta tämän tyyliselle filmille, jne, miten hommas ohjaaja ja jne. Sitten meillä on näitä Legacy-dokumentteja. Mä olettaisin näin, että nämä on kaikki myös siinä vanhalla Blu-raylla, eli Alive at 35 featured with Gary Sales, Paul Madman, eli tämmönen vähän reunion-systeemi. Sitten meillä on feature-length dokumentari, olikohan se vähän reilu tunnin mittainen sitten, making of-dokumentti. Ja sitten on Still Gallery in Memoriam featured, eli joku näistä oli kuollut, ja sitten Music Inspired Madman featured, mikä oli ihan mielenkiintoinen, koska se muuten unohtui sanoa, että tämä leirinuotio-laulu, mikä tässä on kohtalaisen sillain niin kuin mieleen painuva kyllä, että se jäi päähän soimaan, vaikka mikään niin semmoinen vittu filmimusiikin mestariteos, mutta se jäi kuitenkin sillain, vielä seuraavana päivänäkin muistelin, että niin se musiikki nää. Sitten Deadbeat Interviews with Gary Sales, eli oliko se joku televisiohaastattelu siitä sitten. Mutta siis paljon ekstroja ja tietysti 2 kommenttiraitaa. En ole varma, onko nämä kommenttiraidat siinä vanhemmassa Blu-ray-julkaisussa, mutta tässä on Hysteria Continuous kommentary. Ne on ihan hauskoja tyyppejä. Taisin muuten kuunnella sen. Se on semmoinen, onko se joku semmoinen kauhupodcasti, mikä on monessa Vinegarin julkaisussa ollut tekemässä kommenttiraita, ja niillä on hyviä juttuja. Se on semmoinen, mitä voin aina suositella. Ja sitten meillä on tietysti ohjaaja ja Gary, tuottaja ja aktori Paul Ehlers ja Tony Nugent, niidenkin kommentaari. Eli siis kyllä tässä niin kuin rahoileensa on kyllä niin kuin vastinetta. Eli jos tämä kiinnostaa, niin sitä saa sieltä Vinegar Syndromen sivuilta sitten, että mitähän se hinta sitten on, varmaan joku 30 taalaa. Jotain semmoista. Mutta en mä nyt kyllä sano, että tämä mikään kauhean merkkiteos on slashereista, mutta jos sä oot slasherien ystävä ja slasherien kerääjä, niin varmasti tää on pakko löytyä sun hyllystä. Ja on aivan varma, että tämä on paras julkaisu, mitä tällä hetkellä siitä on. Ja saattaa olla, että tämä jää parhaaksi julkaisuksi, mitä tästä ikinä tullaan tekemään kyllä. Joo.
Sen pituinen se. Nyt sinun vuorosi on tilata kanava, jos et ole vielä tilannut. Paina tykkää, jos tykkäät Ultra HD-arvosteluista tai jos tykkäät Madmanista. Ja sitten jos niin sulla tuli jotain kysyttävää, lisättävää, sanottavaa, oikaistavaa, niin pistähän ihmeessä kommenttia siihen kuvaruudun alle. Saattaa olla, että mulla tulee aina virheitä ja hyvin usein tuleekin, niin ne kannattaa sitten pistää siihen kommenttikenttään sitten. Ja hei, tää oli multa tällä kertaa ja katsotaan sitten seuraavalla kerralla jälleen kerran lisää 4K Ultra HDs, baby, yeah!